160, check speed. Good evening, Weasel. 13, cleared for landing. Runway 16 right, check gear down. Panther, 11, resume on navigation. Panther, 12, hold short. Panther, 12, resume on navigation. Serpent, 11, hold short. Weasel, 14, on final. Vasenta kaartoa riittävästi näin. Mun etapa targetilla on tällä hetkellä 3 minuuttia etuajassa. Joo, ykkönen on tieltä. Käppi tulee niinku tällä hetkellä 5 minuuttia meitä perässä. Scrubber, 3, radar contact. Bullseye, 185, 180 miles, 22,000. Ja ei ylitetä flottia vielä, ykkönen huukkaa vasemmalle, kakkonen jatka. Ykkönen Big Shot. Ykkönen kontakti bullseye 080 32000 foot declare. Panther varmisti pois, musiikki päällä. Panther go Buster. Ykkönen sortet lead kone. Kyllä ne edes 29 kohteen suuntaan. Kakkonen saattaisi sen toisen. Zero
Ykkönen Fox 3, krenkkää vasemmalle. Ykkönen Pitbull. Ykkönen tälly, missile launch. Ykkönen tälly splash, mun kohde vahingoittu, lentää. One, pitbull. Two, pitbull. Ykkönen lentää pohjoiseen. Stallion, 1-1, engaging. Bearing 165, 15 miles, 25,000. Näitä siinä mikä oli niiden maalien tilanne. Anna Eva. Ne oli siellä vielä. Kakkonen Naked, kaksusi. Nails, kaksusi. Sau 5. Ykkönen sama ja ykkönen Nails, mutta 17 määrätti East. Ykkönen pysyy uhkiin. Kakkonen check right, 090. Panther, 1, Scroover, 3, nearest threat, Su-30, Singleton, bearing 160, 20 miles, 6,000. Rumble, 1, Scroover, 3, nearest threat, Su-30, Singleton, bearing 160, 20 miles, 6,000. Serpent, 1, Scroover, 3, be advised, hostile aircraft, bearing 160, 20 miles, 5,000. 2, Pitbull. 1, Pitbull. Ykkönen Nails, mutta kymppi itä. Kakkonen muta kutonen hadissa. Kakkonen Go Shooter muta 6. Kakkonen Magnum muta 6. Kakkonen Nails muta 6. Se on suoraan sun alla. Tai se ei sä lähestyt sitä koko ajan. Se on se mistä puhuttiinkin. Joo, just se. Ykkönen ei löydä sitä viimeistä vihumaalia. Se on varmaan pudonnut. Okei, ykkönen Nels, muta kymppi kaksi kertaa idästä. Ykkönen muta kymppi kerran. Kakkonen Air to Air, ykkönen Air to Ground. Kakkonen muta kuusi down. Kakkonen Nels, muta kuusi uudelleen. Ykkösellä on piikillä se Ivalassa oleva kymppi. Kakkonen eti hadista se pohjoinen S-kymppi. Ykkönen pian vaihe, kakkosella on mail, siis muta kutosesta edelleen. Joo, ykkönen sama antaa sen olla. Kakkonen Go Shooter siihen. Kakkonen.
Ykkönen Magnum, eteläinen kymppi. Kakkonen Magnum, pohjoinen mutta kymppi. Panther, check right, eteläinen. Ykkönen picture. Avaksi ilmoitti just, että matalalla lentää meidän takana joku, olisikohan se kopteri vai se haavoittunut. Todennäköisesti kopteri. Joo, antaa sen olla. Toivottavasti ne armit ne hoitaa hommassa. Ykkönen nels, mutta kympit molemmat yhä. Ykkönen sama. Panther check left kohteelle. Ykkönen sama, ykkösellä hadissa, muta 17 kohteen pohjoispuoliin. Kakkonen skannaa matalalla ivalo. Ykkönen Magnum, muta 17, northeast, Arizona. Ja kakkonen skannaa matalalle sinne ivalle, ykkönen ja skannaa korkealle itään. Hiljaiselta näyttää.
Kuulitko tuon launch activity ilmoituksen? Kakkonen kontakti matalalla kohdealueella. 1000 jalkaa kappo. Joo, ykkönen sama näkyy. Bingo, bingo. Serpent 1, Serpent 1-1, engage 227s. Bullseye 080, 80 miles. Ja kakkonen sorttaa se ensimmäinen. Ykkönen sortti toisena lähtenyt. Niin on serpentti myös menee niihin. Joo, mutta ammutaan vaan. Ykkönen Fox 3. Sä etsä sen sun alkuperäisen kanssa. Se lentää, se on kylmä. Ykkönen sama. Ja lisää maaleja nousee ilo. Oliko se mikä se lentää etelään? Megalitaan on just ilma. Ykkönen on se mikä lentää northeastiin. Serpent 1, Serpent 1-1, engage. Bearing 095, 15 miles, 1000. Rumble 1-4, Rumble 1-3, engage. Bearing 095, 10 miles, 2000. Viper 1, Screwbird 3, be advised, hostile launch activity detected. Bullseye 080, 30 miles. Serpent 1, Serpent 1-1, engage. Bearing 090, 10 miles, 2000. Ford, Pitbull. Rumble 1, Screwbird 3, be advised, hostile aircraft bearing 085, 10 miles. Ykkösellä ei ole nyt enempää maalaisia. Kakkonen myös clear. Panther hook left lentää. Serpent 1-4, buddy strike. Rumble 1, attack target bearing 090, 5 miles. Viper 1, Screwbird 3, be advised, hostile launch activity detected. Bullseye 085, 25 miles. GBU released. Ykkönen puolustaa, mutta 17. GBU released. Ykkönen trashit. Kakkonen rejoin trailing.
left heading 205, runway 16 right. Tower Control 1-2, clear back through on Foxtrot, taxi to park. Serpent 1-3, turn right, heading 205, runway 16 right. Cowboy 1-2, descend to 4000, vectors to left base, runway 16 right. Cowboy 1-1, turn left to final approach course 160, check speed. Stud 1-2, taxi, runway 16 left. Serpent 1-1, runway 16 right. Cowboy 1-1, gear down. Stud 1-1, you are cleared for takeoff, runway 16 left. Good evening, Panther 1-1, cleared for landing, runway 16 right, check gear down. Cowboy 1-2, descend to 3000, maintain 230 knots, turn left heading 250. Serpent 1-4, descend to 5000, maintain 250 knots. Turn right heading 210, runway 16 right. Serpent 1-1, descend to 3000, maintain 230 knots. Turn left heading 165. Stud 1-2, you are cleared for takeoff, runway 16 left. Good evening, Cowboy 1-1. Cleared for landing, runway 16 right, check gear down. Stud 1-1, resume on navigation. Cowboy 1-2, turn left to final approach course 160, check approach speed. Serpent 1-2, descend.